No niin, morjesta, morjesta. Pari kertaa pitänyt ottaa uusiksi, kun kamera härjäsi muistikorttiin. Jospa nyt lähtisi. Niin. Hannu Kanerva teki tämmöisen HK sinisen haasteen. HK sinisen haasteen piti vähän katsoa tuo kamerat pyöriksi nyt. Niin mä nyt ajattelin ottaa saman haasteen tehdä tässä ja kokeilla jaksanko minä nämä syödä kaikki. 1,7 kiloa tässä on tätä suolasta HK ja rasvasta HK sinistä. Oi oi. Herkkujen herkkua. Ja kylmänähän nämä tietysti pitää vetästä. Eihän tää tuota mitään lämmittelee. No, tuntuu ihan kädet menee semmoiseksi jännän limaseksi, kun tätä käsittelee. Mä nyt en tiedä, onko se rangaista vai sitten mä juon mehua tossa, kun toista on kyllä juonut vettä. Sama kassi sille, sama määrästä tulee. Kaiken paras olisi juo jotakin rasvanpoistoainetta, että saa kielestä sen rasvakerroksen pois sitten, kun tätä. Yes. Eipä siinä kai ajanotto näkyy ruudussa, niin aika alkaa nyt. Hyvä, että vielä. Kastu, musta hyvinkin kiinteä.
Peru pitkin matkaa yskitti toi. Mikä meni kurkkuun alussa toi. Varmaan toi mehuittu. Mutta on hieno paita nyt kyllä. Tuota. Kieli on semmonen ihan rasvainen. Oli pahan maku elä. Olo on 7/10. Ei ole 10/10, koska on niin rasvaa ja tuntuu rapassa, että varmaan tuli tuota suolaakin aika perkeleesti, että saattaa verenpaineet hypä hetkellisesti. Mutta joo, semmonen haaste ja ihan ei alle 10 minuutin päästy tällä kertaa, mutta kova oli yritys. Olisi voinut varmaan jostain nipistä, mutta en tiedä, koska pysty tällä. Tää oli päivän kunto. Mutta hei, kanavalle on tulossa kesän mittaan jotain moottoripyöräaiheista videotakin väliin. Mutta kyllä tää syöminenkin jatkuu, että ne tulee vaan lisään, että kyllä nää ruokahaasteet tulee normaalisti 2 kertaa viikossa ja siihen saattaa bonuksena tulla jotakin moottoripyöräjuttuja. Ajelu videota lähinnä. Mutta joo, ei mitään. Tää oli tämmöstä tällä kertaa. Rummutin silleen, että heilu tuo kameri. Tämmöstä tällä kertaa, jota kiitos kun katsoitte. Pysykää mahdollisuuksien mukaan kotona. Ja kunnes tää poikkeustila on ohi. Kunnes saadaan taas juoksennettua pitkin poikki. Jes, ei mitään. Seuraava haasteeseen. Se on moro.